Tarvitaanko me kahta tankkia siihen? Joo, siellä on se buff, debuffi. Jep. Joo. Pitäis vappaa. Pitää pottaa. Onneksi on potioneet. Joo. Paljon tässä oli ekkoa, 15%. Joo. Mä menen klikkaataan pois. Ei. Vielä me respektaan ruuasta. 170 kiloa, hoho. Joo, mulla on 81 ruokaa, käytäis ruokaa. Joo. Espresso con panna. Täällä loretetaan. Meidän katoo oikeesti, miltä se trappi oikeesti näyttää. Tää on hienoin trappi. Siitä se näyttää. Oota. 5 sekuntia. Tää oli oikein ihan hauska fight. Joo. Noniin. Mitä vittu ruokaa täällä edes. No. Unohi, että sulla on 20 sekuntin pull timer. Mä ajattelin sitä koko ajan vaihtele. Holy fuck. No niin, sinne meni standard steppi. Kummalle mä, kenelle mä heitän nuo melekot? Joo, varmaan... Oho. Miten sitä nyt pelaattiin tätä jobia? No, kaikille omaa korppi sitten. Mitä tapahtuu? Mulla on nyt jotain... Eikö niin se teki tosiaan 2 kertaa? Niinhän se on. Joo. Piti hetki jo miettiä, että mihin suuntaan tässä nyt oikein pitää mennä. Ai niin, ja tässä oli nämäkin. Joo, kyllä. Muuri monta kaartra penat vetää nyt. No eihän sitä nyt voi kaikkea muistaa, herra ei. Tankki booster coming up. Kokeeks me siinä kästiä? Joo. Joo. Sitä kliive vittu. Ei. No. Sattuu miu ihan vituus. Helppo ainakin nuo rangikortit heittää. Se on tulla se oma openeri. Apoja ja niin joo. Tää on vähän hajonnut tää HP määrä. Niin, eikö olisi pitänyt jotain sitä kätäkin, mutta me vaan oltiin vähän mitä sattuu tos. Mä olin näitä tankkipaskeja. Joo. Mitä tää tekee? Tankkiorbi. Se käytetään joku kuuleri siihen tai jotain. Me ei varmaan tarvi kuuleria. Ei ollu mitään. Joo. No. Mä tänne pohjoiseen esiin. Mulla ei oo sirkkiä. Mitenhän tää nyt toimii, kun meitä on vaan 5? En tiiä. Käyttäkää ainakin paskaa tähän. Aitin. No oi joo. Hetkonen. Tii syyä. Onnehan oikein. Muus pari. Ape on minun pari. Tää oli mulla tuo... Eikö ne piti ottaa syyä? Joo, ne piti syyä depsinä. No niinhän se oli. Okei, nice. Kyllähän tää menee. Menee helposti. Helposti. Hetkinen. Väärä. Kukaan ei nähnyt. Meme alu kanssa. No. Me hommasin tähän. Tää on vähän iso. Eikö? Tää on vähän sitä kättä. Aha! Mulla oli! Tää... Pittekö olis sykiikki hotbar sen koko ajan? No hyvä, sillä kun käs tämän tuote nyt. Näitä voi varmaan yhden ottaa naamme. Miten toi vitu stäkki tehti? Se otit se stäkiä, sit siellä lähit helvettiin siitä, niinkö se oli? Eikö se piti...
se piti jakkaa jonkun kanssa ja sitten piti... Niin, ja sit se jollain se markeri, niin piti taas kuolla siihen. Onko se DPS innyttä? Mikähän tää on? Lainstratti. Oh yeah. Hetkinen joo, mitähän muistaa kahdestaan? Rat, please don't steal. Onks tää joku purni vittu? Aha. Me on meidänkin kivetty. Okei, me on näin kivetty. Okei. Mä oon samaten. Me ei kyllä muista yhtään, miten tämä meni. Ei meillä varmaan aika. Mitä aika on? Jaa, onhan meillä, vaikka turhaan. No ei ihan. Voiko tästä selviä? Ei. Noni. Nyt me ollaan ansoitettu. Kävellään ansoihin. Se on kannus. Laukasta ansa. Ui, iso lisää ekkoa. Eikö se ole sama ui. 20? Onko? Oh. Joo, se piti jakkaa se sare siinä Earthquakeissa ja sen jälkeen lähti kävelemään vittuun. Me ei räjää siihen. Me tehdään nyt, että... No mie voi ottaa yksin. Pujan eiks ottaa yksin. Haluin ottaa yksin vaikka. Eikä hetkonen, miten paljon markkereita meillä tulee? Eikä, onko mä ainoa, jolle ei tuu markkereita? Mulle tuli stäkki äsken. Voisi vaikka lopettaa tää sukkaamisen pian. Please no suck. Mä en tästä nyt pidemmälle varmaan tarvitse mennä. Jaa, kattokaa sitten taas, kuka saa sen paska. Merko jään taas. Onko tämä sitten setkö se, mä kerran täällä Instassa on tullut? Se voi ihan hyvinkin olla. En tiiä, pos. Siis mä jätin katso tuo niin AOE tonne taakse. Sun pitää tulla katsoa tähän sinne. Sitten mennään pohjoiseen. Bosea ja sitten mennään. Haatella päässä. Anna mulle edes kolmoset, että mä voin korottaa. No niin, nyt muista Moose ottaa ne naamaa. Joo. Oh fuck me! Jaha, ei siun niitä pitänyt ottaa. Vähän vinoo. Ape Grief. Voi helvetti, helvetti. Mä taketan Holmen taas kuolla. Mä tätä voi tankkaa jää. Vittu, miten se koskikin noin? Kyllä me käytin sen, mut... Sitten tulee se physical vulni, sit tankkipusterista. Meni kokeen. Noniin, mun pitää kuolla. Noniin, me kuollaan nyt Moose tähän näin. Mulla ei ole huolomia tähän näin nyt. Ei mulla kaa. Eiks me ei pidä seissä tässä pois, vielä? Me ei tippunut. Eikö niin pitiikin vittu joo? Niin DPS niin, meni seisosta. Meidän pitää seissä siinä, että me saadaan yksi HP, että me ei kuolla siihen. Joo. Mutta mulle tuli markkeri, hetkonen. Jos sulle tulee se hemmeti, semmonen, siinä on semmonen...
Se näyttää sellaiselta niinku fissuremarkkeri, semmonen niinku halkeama maassa, niin sun pitää ottaa fataalta maakee. Meitä on nyt vaan 5, niin meidän saattaa tulla ihan randomi. Pitää nyt vaan katsoa, että mitä teille tulee. Mulla on tullut joka kerta se, että mun pitää kuolla. Mä luulen, että se tulee DPS-roolin perusteella kuitenkin. Mut... Niin, kaks on vähän huono, kaks... Ihan niin. Sama, pullakka. Mutta niin mulle tulee stäkki. Ja mä sais kuolla. Et se kuole siihen stäkkiin. Sinun pitää vaan josta vittu sitä Big Bangista sen stäkkiin jälkeen. Mutta kun mä en voi, kun mä stunnisan siihen. Sun pitää stäkkää kukkaan. Niin. Niin. No niin muussa, mennään D:lle. Ja jos Moose stäkkää minun kanssa. Niin me stäkkää Lukas mukaan. Kun näyttää... meidän pitää molempia kuolla, niin me vaan seissään siinä paikallaan. Te voitte mennä toiselle puolelle bossia niitten rinkuloitten kanssa. Tankit ja ape. Mennäänkö me vaikka Aleksille? Niin, takaa. Voidaanko se stäkkää kesken? No, mun pitää jatkaa se jonkun kanssa, niin... Ja... Mut siis, kun mullakin on se stäkki, niin... Meillä ei oo stäkkimarkkeria. Siis meitä on 5, eli siellä on yksi, jolla ei oo stäkkimarkkeri. Kapu, onko sulla stäkkimarkkeri? Oli. No. Mulla on ollut joka kerta se stäkkimarkkeri. No jommala, jollakin teistä nyt ei kumminkaan ole kaluilla ollut molemmilla. No se stäkki. Se on kyllä aika ei enää ikinä kaltele vielä tällä. Ei se mitään se kummempaa sitten vaadi kuin sen, että tankit on hereillä siitä, että kummalle sitä ei tuu. Ja se sitten stakkaa apen kanssa. Ja toinen ottaa invulnilla. Ei, niinhän se meni. Niin kai. Aha. Kyllä nyt on tankki kiinni. Mukava ottaa mekaniikkoja nää. Au. Reon. Tulis vaan niin place battle, niin tää olis niin. Mutta ei, Earthquakea vaan tarjoa. Nibbas. Tänne tällä hamostelle. Me ollaan Kaos Trapeissa. Voi voi. Niin siis siellä samaa. Voi voi. Te haluatteko se ressailla? Mie tarvii ressa. Miks te menitte Kaoksen trappaille? Kapu tarvii clear, niin me mentiin vähän ansaks tänne näin. Apua. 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 Noniin. Mä yritin ajoittaa tota invulnia. Mä ois koskaan käyttänyt sitä, että mä ajattelin siitä. No niin, mä käytän sille toiselle puolelle bossia. Noniin. Kävi miten kävi. Joo, on se. Kaikilla. Se on itseasiassa jompikumpi meistä. Se oli mie, jolla ei ollut sitä. Ei näköjään. Meillä molemmilla muuten oli se stäkkimarkkeri. Niin oli. Oliko? Oli. Meitä oli vaan 4 jäljellä. Niitä oli 4, kun mä olin no kuollut. No mitä helvettiä? No varmaankaan yksi oli kuollut, niin niitä tuli sitten. No siis se on todennäköisesti sillä, että jommalkummalla DPS:llä ei ole sitä stäkkimarkkeria. Niin, ja siitä pitäis vaan tehdä silleen, että molemmat tankit käyttää invulniin siihen, että selvii siitä. Ja sitten se, jolla ei ole sitä stäkkiä, niin se stäkkää apen kanssa, niin me saadaan ape pidetty elossa. Ja sit se toinen, niin, se viimeinen depsi vaan säkkäytyy. Oli. Tälleen mä sen näkisin. Ai silleeks me se tehdään sitten? No ei, tässä on hirveästi vaihtoehtoja. Mennä. No ei, kai me se tehdään se silleen. Nyt tulee place. Antakaa meille place. Niin, sit tulee ihan uudet mekaniikat, jos tulee place. No place on aika niin on. Mennään jo. 3, 2.
No niin, pulla! Ei, mitä siihen teet, vittu? What the fuck? En osaa pelaa dansseria enää. Ja Ali vaihtaa partiin nyt. Rip. Hei, ui! Nyt me clearataan. Tää on ilmanä käytännössä. Place. Mitähän tässä nyt tapahtuu? No taas vähän spreadiin. Tulee eri mekaniikat. Spreadiin. No joo. Sitten eteen taakse. Taisi pysyä paikallaan. Menkää sinne sisälle, kyllä räjähti se paskais. Olis jollain kaks settiä noin. Ei, kun se DPS tulee myöhemmin. Ai ei. Tankkibusteri. Juu. Kyllä vaan. Tässäkin on muuten stäkkejä. Joo. Well-timed invulns. Ja silleen. Invulmat. Joo. Auttaa. Joo, me se kärretään pois tästä. Pois. Pikku pangu! Voiks tää vaan raidena makee? Ei ku ei, tää oli tää. Okay. No ei kuollu onneksi, ei oo mitään väliä. Tää on safe spot. Tää ei ollu safe spot ihan. Oli tää safe spot. Sitten. Me oli kaks askelta pohjoiseen uudestaan. Pullakkaa pois sieltä. Tai ne pihillä menee meidän. Tai no ootte te vissiin meleitä, mutta ei kellään tankki damage kiinnosta. Aika toksik. Cyclone. Vähän sen toksik joo. Niin, kenen piti kattoo sisään ja kenen piti kattoo ulos? Hiilujen piti kattoo. Joo, samat. Siis se on sama kuin aikaisemmin. Mikä se on sama kuin aikaisemmin? Niin, Depp se kattoo. Sipsi sisään. Joo, niin oli. Mä en mene vasemmalle mun markkerin kanssa. Ai niin joo. Tää taisi olla hereillä. Niin joo. Okei. Okay. Niin eli siemet vasemmalle. Joo. Otin vastaan sen pois. Mulla olis sirkki. Pitääks se vie ihan sinne nurkkaan saakka? Joo. Preferably. Mikä näitä syykloneitakin jää vielä? Mitä vittu? Kapuulla on se. No, mulla on joku maa. Raha, juoksa se tonne oikeelle. Mihin vittu! Mä meni laajalta alas nyt. No sekin se oli oikein ratkaisu vittu. Taasko sillä on kapteeni laajalta alas? Mä otan nää... Ei se haittaa, kun meillä on niin OP Echo täällä. Tämänkin voi varmaan ottaa yksi hyvin. Vähän kyllä nyt jännittää. Miksi me antanut oleeksi mitä ottaa tätä? Niin, sitä mäkin mietin. Ei se teetkö 100 tonnia kumminkin. Jos olisi ollut full HP, niin mä olisin se levin. Tape creeps. Oli pakko vähän kriipata. No niin, mitenhän tää nyt toimii? %26. Me saatan ennen Earthquakea hyvällä turilla. Joo. Mun pitää ottaa fatalta makee. Minun pitää... Oi vittu, mitä me on lukee? Sitä kätkää keskenänne. Mä oon stäkkää mukaan. Sitä kätkää keskenänne. Täh? Depsi stäkkää. Ja sitten me muut mennään parvehtiin. Niin joo, DPS. Painstarttu periaatteessa. Siis tähän joo, tähän tulee nämä samat vanahdomarkkerit vai? Joo. Joo joo. Toko me vaan tää... No, toimiko arms lengthi tohon satana knockbackiin? Ei, se on debuffi. Joo. Miten tää nyt toimii? Elikkä... Modified line strat. Tehäs nopee
painettikuva. No niin, hyvä. Eli ei sinä, tuota, mä pitää nyt vaan tehdä silleen, että tuota, koska HPL, DPS:llä eikä HPL:llä mitään vitun meritosta, niin Kapu voi vaikka mennä seisomaan tänne. Ja sitten me vaan Lukas pukataan Ape ja Aleksi taakse tai eteenpäin tämän tapahtumat sitten niillä kouneilla. Koska mulle Alylla oli se place ja kivihomma ja teillä ei ollut, kun teillä oli ne normaali homma. Modified line strat, totta niinku sinä Aly ootte näin. Oho. sinä ja Aly ootte ykkönen ja kakkonen. Okei. Okay. Ja sitten Ape, minä ja Kapu on se. Okei. Okay. Joo. Mutta siinä, siinä on semmoinen ongelma, että molemmille DPSille tulee se saatana tota... Eikö niin joo, totta. Mutta siinä oli se, että minulle ja sinulle tulee se saakeli blazeringi. Ja sitten kun ne resolvaa, niin se lentää tää meidän tevoa. Eikö me käytetään armslengti siinä? Niin. Eikö niin joo, kyllä siinä toimii armslengti, mitä mä hyvän. No niin olikin jo. Ah, kato, no nyt mä ennen. No ihan sama. Nyt tulee vaan toi väärä patterni, niin me ollaan tot ihan kujaa. No ei se haittaa, kyllä me sitä se levittää. Place. Otetaan pullatti perkele. Joo. Niin, jos sulle Kapu, jos sulle tulee toi se saakeli... Me kauas AOE. Niin tota, kun se bossi on tuolla takana oikealla. Southeastissä, niin jos Abe juoksee Northeastiin, niin juoksu se silloin Southwestiin. Nyt ei sillä tarvi mennä laijalta alas. Mikä sinne bossin sisälle, jos teillä räjähti? No, käy se noinkin. Big Bangin räjäyttää nää saatana knockdownia ja spotit. Joo. Ja meillä on aikaa liikkua pois tästä, se on hyvä. Ja tuossa keskellä pitäis olla vieläkin turvallista. Missä? Joo. Oho. Joo. No, mie nyt otin hitiä siitä. Ihan sama. Tei tulla tankki paikoille. Tää on mun perinteinen. Ja sit mennään nörttiin. Alia sille, että mitä helvettä 90 GB, mutta joo heikko. Oi vittu mä cap closeri. Fuck. Oho! No huh! Liittäks vai muuri? Jaha, malefikkia vaikas tällä vittu. Huhhuh. Voi ei! Oh no, syystä on nostaa vielä takana. On meillä palaidi. Kyllä mä kerrankin. Joo, tässä on kästin, tai autetakään ollenkaan. Oho. Sais mä nyt jäädä tähän näin. Jassi. Tai hetkinen, nyt sä lennä vittuun. Eikö me vaan kaikki lennetä yhdessä? Me ei säästy mun armslengti tähän. Ei nyt sä lennä vittuun. Mitä? Ei tosta tuu kun knockdowni. Nyt sit tulee toinen. Noniin. Voi ei. Sorbi. Tässä me ottaa joku orbi. Ei mitään, älä ota.
No niin, mene se Mose kakkoseen, mie mene ykköseen. Tuo vittu, mä tykkäänkin kakkosesta. Joo. Niin ajattelinkin. Apu jakapee C. Missä se? Se on siinä, se on siinä edessä. Ei ku fuck! Sorry guys! Mitä? Mitä? Kuolettekohan te? Ei. Huh! Eiku hetkinen, niin mä oon pitänyt stackkää vielä ihan tohon keskelle. Ei ku mie kuoli siihen, kun se saatana... Vesipudle. Perkelee! Vei, me saatiin läpi. Proke. Noniin, proke. Selvitenköhän me taas? Tää siinä ehkä saa pari pykälä. Joo. Hyvin se meni. Etska. Jos mulla tää nortti, niin tää vielä. Ei, pidä siinä. Ei kun nyt tulee kato tsunami ja earthquake. Kummallekko mä nyt nakkaan kortti, kummallakin on mulla kauja damage. No mulla on vaan viikinäsi, mä oon sulla prinkki. Mennään jatkaa keskellä. Ei oikein rahat tuota LP:tä. Joo, ei oikein. Mistähän johtuu? Uus. Kukinen peli. Hakko näin ihan tosis. Paska. Ui vittu. Otahan tää teri kapu. Miks se menit sinne sivulle, helvetti? Ei!